Mikko Siltaniemen perään lähtee keltaisella Timo Lahti. Polttoainekapteeni alussa on sitten punoisalaiva Janne Nyman ja sinisellä ajava Kirnieminen on neljäntenä. Mikko Siltaniemen johdossa mennään edelleen perässään Timo Lahti, kolmantena Janne Nyman ja neljäntenä Jiri Nieminen. Siellä on pieniä ongelmia Nymanilla ja Jiri Nieminen kuittaa. Mikko kuitenkin vie tätä erää perässään Timo Lahti. Kolmantena Jiri Nieminen ja neljäntenä Janne Nyman. Nyt se rupee löytymään tästä. Siltaniemi, Lahti, Nieminen, Nymanen. Nymanen kuittaa kuitenkin Niemisen kolmas paikka ja nousee kolmanneksi. Samaan aikaan tullaan maaliin. Siltaniemen ottaa 3 pistettä, Lahden Timppa 2. Nyman tulee nappaamaan tästä.